mahtavata kauden aloitus ja stand-up. Club Act One, pisimpään pyörinyt stand-up-klubi, joka aikoina alkoi tuosta eteisestä vuonna 2001. Mä vaan toivon, että te näitte hänet myös. Milloin tähti? Koska kaikki tietää, että teattereissa on kummituksia. Mut harvoin niillä on maastohousut ja kallia kädessä. No aina semmosia, jotain semmosia vanhoja mummoja, jotka tulee. Minä muistan, kun Roomeossa ja Juliassa. Mut ei, Pasilassa on tämmönen. Pasilan kummitus. Toisaalta, jos Pasilassa on kummitus, sen saatana pitää olla ton näköinen. Toi oli saatana oudoita. Mä ihmettelen, että mitä te nauratte nyt? Mitä te nauratte ja sit... Kuka hän oli muuten? Mihin päin hän meni? Tästä tuli niin outo show kyllä. Mä sanoin, että kuka hän oli, sitten puolet yleisön suuntaan. Se on Pasi! Hyvä Pasi! Pasilan oma julkis. Mitä? Pasilan Pasi, kiitos. Tää on oudoin yleisö, saatana ikinä. Ja sit mä en kyllä ymmärrä, mistä hän tuli, jos hänen paikkaansa on tuolla. Ja hän tulee täältä. Ja mä ymmärrän, että Pasilassa on noita tietöitä ja joutuu menemään erityisiä reittejä, mut saatana noin pahasti tietysti. Onks tää Pasi-ryhmä joku iso ryhmä? Taputtakaa se, jotka tuntee. Säkin taputit. Eli sä tunnet Pasin. Se kysymys oli! Taputtakaa ne, jotka tuntee Pasin! Mitä? Sä et tunne Pasi. Miksi sä taputit äsken? Mitä? Joo, sä teit näin. Epävarmasti, kun sä et nähnyt häntä tarpeeksi selkeästi tossa. Miksi sä taputit äsken, kun mä kysyin, että kuka tuntee Pasin, mut sä et saatana tunne Pasia! Tunneeko se jonkun Pasin? Joo, okei. Sovitaanko, että se oli se taputus ja sitä paitsi mä vien tän sulta pois nyt. Sä alat näkee harhoja. Sä saat tän esityksen jälkeen. Itse asiassa, mitä sulla on siinä? Jaffaa, ota sä toi siiden. Ja otetaan sulle jaffaa. Sä et saa enää alkoholia. Mikä tämä on? Mitä tässä on ollut? Mitä? Et tiedä. Onks tää sulta jäänyt? On, mutta sä et tiedä mitä tässä oli. Kysytään Pasilta. Pasi, onko haju? Mitä tässä on ollut? Nyt hän on saatana seis. Kaarinasta asti saatana tulta. Ei, kerro vaan Pasi, onko sun hajukaan mitä tässä oli? Et haista siinä. Mitä sulla on siinä? Saanko mä vähän katsoa, kun hänelle ei ole tuolla yhtään, niin Raukka joutunut ottaa tyhjän. Mä teen tässä nyt drinkkiä, mitä sulla on? Mitä? Kuohari sopii hyvin tähän. Sit sulla on sitä siideri, sitä... Niin se oli hänen siideri. No sitten voi olla kyllä... Ai. Näin, sitten tossa on tota... Sit ottaa vähän jaffaa. Nyt pitää vaan antaa nimi tälle. Tän nimi on Pasi's Dream. Maista ite ensin. Skål kaikille, kenellä on jotain.
Antakaa isot aplodit Pasille, hän teki. Teki tästä illasta ikimuistoisin minulle ja tervetuloa kaikki muutkin. Kiitos kun olette tulleet Studio Pasilaan. Meillä on täällä loistava ilta.